Niin, moi ja tervetuloa taas Asfaltti ja Skattiprojektin pariin. No niin, taas käytiin viikonloppuna Marin kanssa jäällä vähän se ajaamassa näin pikkusen tämmöstä leikkikilpaa. Keli on aivan mahtava taas. Pikkusen tahtoo tulla vettä jäälle, mutta muuten rata on aivan loistava. Ja sitten tosi paljon autoja tällä kertaa.
itse ajan vähän enemmänkin tässä näin, mutta kun auton kanssa on pikkusen ongelma, kun kerää painetta tuonne säiliöön, että nyt on pakko korjata, että ei saa auto tänne tulevaan leikkimään. Että olisi kiva vetää koko pikku tämmöinen kisalähtö loppuun asti, ensin katsoa miten tällä omalla eskohdalla kerkiää. Ei muuta kuin ensi kertaa. Moi!